75, ravista 7,25, laukasta 7,25 ja ratsastettavuudesta 6,5. Ja numerolle 14 Vilppulan Palolle todetaan askelajikokeesta käynnin osalta seuraavaa. Se on puhdasta, tahdikasta ja siinä on hyvä työntö. Se on melko rentoa ja irtonaista ja siinä on mukavasti yliastuntaa. Ajoittain kuitenkin hieman kiireistä, mutta paranee kokeen aikana. Käynnistä pisteet 7,75. Ravi on puhdasta, tahti ja eteenpäin pyrkimys vaihtelee. Askel on lyhyt, hieman etupainoinen ja sekin paranee kokeen edetessä 7,0. Laukka on puhdasta, hieman kiireistä ja matalaa. Se suuntautuu ylämäkeen, mutta saisi olla pyöreämpää ja irtonaisempaa, mutta se on melko tasapainoista, 7,0. Ratsastettavuudesta todetaan, että hevonen on hyvin valmisteltu, kuuliainen ja nöyrä ja saisi vielä rentoutua 7,5. Vilppulan Palolle siis askelajikokeessa pisteestä käynti 7,75, ravista 7,0, laukasta niin ikään 7,0 ja ratsastettavuudesta 7.